No niin, peli on pelattu. Vantaa vei pisteet numeroin 3-1. Ei niinku hirveesti oo sanottavaa, vaan erittäin huono esitys, luokaton esitys. Ei oo sanoja sen enempää. Joo, siis kaikki meni oikeastaan mitä oltiin suunniteltu ja oma peli tällä lailla, niin se on semmoinen sana, jota täytyy pystyä niinku noudattaa. Ja ei me päästy sinne, me ei päästy lähellekään omaa tasoa oikein niinku millään osa-alueella. Että väläyksiä oli johtomaali sillä, että olisin kuvitellut, että se todennäköinen jännitys olisi jäänyt siihen, mutta ei se jäänyt. Ja lopputulos on tämä, että ei me oltu missään hyviä. Että nyt on 26 peliä jäljellä ja nyt lähdetään parantamaan, että ei tässä menetetty kuin 3 pistettä ja ensi lauantaina ollaan sitten omalla tasolla.